Karalainen kommenteista siitä, että vähän kiviä taskuun. Tää Jonne Tuuma. Ehkä olisi Jerenkin kannattanut, tai kannattaisi ihan henkilökohtaisesti ottaa tää aivovammatutkimuksen vähän osaa, että on voinut muutaman liikaa tulla, kun tommosia suus päästelee. Ehkä se kertoo siitä niin kuin tiedon vähyydestä, mikä liittyy ehkä jollain tavalla vieläkin aivovammoon. Se oli yllättävän juuri tuolla silloin 89-luvulla. Sitä puhuttiin päänsärystä, mutta itse tuo lausuntohan aika näkellyttävän ala-arvoinen. Mutta onneksi kehitys kehittyy ja se tietoisuus, se niin kuin tutkimukset on kehittynyt ja nykyään suhtaudutaan aivovammoihin hyvin vakavasti ja tiedetään niistä paljon enemmän.